Hei kaikki lasten oikeuksien työn ystävät. Minun nimeni on Mikael Jämsänen ja esittelen teille nyt World Children's Prize vaihe 1. Tammikuussa 24. päivä 2013 World Children's Prize julkaisi 3 mahtavaa maailman lapsen oikeuksien palkinnon saajaa. Nämä mahtavat ehdokkaat olivat valinneet World Children's Prize tuomaristo, jotka kaikki ovat lapsia. Nyt ympäri maailmaa lapset odottavat innokkaana, että pääsevät tutustumaan näihin upeisiin ehdokkaisiin ympäri maailmaa. Nämä ehdokkaat ovat tehneet tärkeää, upeaa työtä omassa kotimaassaan pelastaakseen lasten elämää, tukeakseen heidän oikeuksiaan ja auttaakseen heitä kohti parempaa tulevaisuutta. Me täällä Lasten oikeuksien tuki ry:ssä olemme kunniakkaana tekemässä tätä tärkeää työtä ja tuomassa tätä maailman suurinta opetusohjelmaa myös Suomeen ja kouluihin. Haluamme jalkauttaa opetusohjelman nuorille, joka antaa heille alustan ilmaista huolenaiheensa, näkökulmansa ja mielipiteensä tulla kuulluksi. On siis tärkeää, että maailman suurinta opetusohjelmaa jalkautetaan suomalaisiin kouluihin. Nämä nuoret saavat mahdollisuuden oppia lasten oikeuksien tärkeästä sisällöstä ja viestistä. He ovat tulevaisuuden äitejä ja isejä, päättäjiä, juristeja, tutkijoita, viranomaisia. He kaikki koulussa ymmärtäisivät ja oppisivat siitä, mitä lapsen asema ja näkökulma tarkoittavat. On siis tärkeää, että Suomessa panostetaan vahvaa ennaltaehkäisevään työhön. Ja me täällä Lasten oikeuksien tuki ry:ssä haluamme siirtää katseet tulevaisuuteen ja sinne, millaisia päätöksiä Suomessa tehdään tulevaisuudessa. Kaikki koululaiset ja nuoret, jotka ovat mukana opetusohjelmassa, tulevat saamaan myös mahtavan The Globe-lehden, joka käännetään myös suomeksi. Tästä lehdestä kerron lisää ensi kerralla. Nyt pysy kuulolla, pysy kanavalla. Me nähdään ensi viikolla. Kiitos, moi!